No niin, huomenta kaikille. Mukava nähdä teidät niin runsas lukusena täällä näin aamulla. Mun nimi on tosiaan Pia Eriksson ja mä toimin lastensuojelun kehittämispäällikkönä THL:ssä tässä LAPE-hankkeessa, eli lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelmassa. Ja mä tulen tänään esittelemään teille tätä perhehoidon mallinnusta, jota meidän on tarkoitus yhdessä kehittää eteenpäin. Ensin kerron vähän yleisesti näistä yhteiskehittämispäivistä ja siirryn tosiaan sitten tähän itse mallinnukseen. Eli vähän näistä meidän yhteiskehittämispäivien taustasta. Niin nämä on tosiaan sosiaalialan osaamiskeskusten ja THL:n sekä näiden LAPE-hankkeiden yhteisiä päiviä, joissa aina käsitellään yhtä lastensuojelun teemaa ja yhtä tämmöistä mallinnusta. Ja mukana näissä päivissä on aina lastensuojelun ammattilaisia, asiakkaita tai kokemusasiantuntijoita, yhteistyökumppaneita, oppilaitosten edustajia, tutkijoita, opettajia. Eli pyritään mahdollisimman moniääniseen yleisöön ja yhteiseen kehittämiseen. Eli periaatteena on tosiaan se, että vuoropuhelussa kehitetään teemoja eteenpäin. On tärkeää, että me saadaan asiakkaiden kokemuksia ja tietoa mukaan, ammattilaisten kokemustietoa, ammattilaisten tietoa siitä työstä ja sitten tutkimuksen tuottamaa tietoa ja saatetaan nämä vuoropuheluun. Ja jotta yhteiskehittämisen konsepti toimisi parhaalla mahdollisella tavalla, niin on tärkeää, että pyydetään kaikki tärkeät osapuolet mukaan heti alusta kehittämiseen. Ja kuten totesin, niin tavoitteena on eri näkökulmia yhdistävä ja pohtiva keskustelu. Ja tosiaan se, että on erilaisia tiedon lajeja ja pyritään niiden tasapainoiseen hyödyntämiseen. Ja tänään tosiaan on tarkoitus kehittää perhehoitoa ja käydä vuoropuhelua sen ympärillä. Ja niin kuin Tuija tässä aikaisemmin sanoi, niin syksyllä 2016 niin oli tämmöinen valtakunnallinen työpajaprosessi THL:ssä, josta on sitten valmistunut tämä perhehoidon työpajaraportti ja mallinnus. Ja sitä on vielä tarkoitus jalostaa, täsmentää, arvioida, täydentää tässä tämän LAPE-hankkeen aikana. Ja sitä tullaan tänään tekemään. Näitä päiviä tosiaan järjestetään eri puolilla maata ja tämä taitaa nyt olla viides yhteiskehittämispäivä. Tänä vuonna on vielä tulossa 2 päivää. Lokakuun viimeinen päivä on myös perhehoitoon liittyvä Seinäjoella ja sitten joulukuun 11. päivä niin keräännytään Rovaniemelle systeemisen lastensuojelun äärelle. Näiden päivien rakenne on suurin piirtein samanlainen, mutta teema vaihtelee. Ja näiden päivien tuottama materiaali niin kootaan THL:n sivuille, eli nämä tosiaan striimataan, tähän voi osallistua myös etänä, ja sitten nämä tallenteet, kaikkien päivien tallenteet löytyy meidän kotisivuilta, ja sinne tulee myös kaikki esitykset. Eli mielellään saa käydä katsomassa näitä tallenteita myös muiden lastensuojelun kehittämiskokonaisuuksien osalta. Mutta tosiaan, siirrytään tämän päivän aiheeseen, eli lastensuojelun perhehoito. Ja tässä on tämä työpajaraportti, mallinnus, se on tämän näköinen, se löytyy tuolta julkarista, mistä sen voi ladata ilmaiseksi. Ja toivottavasti se on tuttu mahdollisimman monelle jo tässä vaiheessa. Ja tämä työpajaprosessi tosiaan niin toteutettiin viime syksynä ja siinä tosiaan oli näitä samoja yhteiskehittämisen elementtejä, eli tämä moniäänisyys, pyrittiin tämmöiseen alueelliseen ja
laboratoriseen edustavuuteen, eli siellä oli ammattilaisia, tutkijoita, kokemusasiantuntijoita mukana tätä työstämässä. Ja Tarja Heino ja Emilia Sääles on sitten toiminut sihteereinä ja kirjoittanut tämän raportin. Ja tästä raportista löytyy sitten myös kaikki muut siinä työryhmässä mukana olleet. Puheenjohtajina toimi Kirsi Mustonen ja Saara Keränen. Ja näiden mallinnusten on tosiaan tarkoitus olla maakuntien kehittämisen tukena, mutta samalla yhteisen kehittämisen kohteena. Eli ne ei suinkaan ole valmiita vielä, vaan täydennetään ja kehitetään niitä yhdessä eteenpäin. Me tosiaan eletään sote- ja maakuntauudistuksen aikaa, mikä tuo uusia mahdollisuuksia ja haasteita myös perhehoidon järjestämiselle ja tuottamiselle. Eli meillä on edessä tai on jo pitkään ollut markkinoistuminen, monituottajuus on tullut tähän kuvaan mukaan ja samalla niin lasten ja perheiden tarpeet on moninaistuneet. Sosiaalityön rooli lastensuojelun ja sijoitusprosessin eri vaiheissa on yhä osittuneempi ja samalla erikoistuneempi. Ja sitten samalla lapsen etu on, että on olemassa monenlaisia perhekoteja. Eli pitää olla valinnan mahdollisuus, löytyä sellainen koti, joka vastaa lapsen yksilöllisiin tarpeisiin. Ja tämä järjestämisen ja tuottamisen vastuu on selkeä, eli julkisen vallan vastuu lastensuojelutoimissa on tietysti erityinen ja niin myös perhehoidossa. Lasten ja perheiden elämässä tapahtuu muutoksia, tarpeet on moninaisia, ne muuttuu perhehoidon aikana. Palvelujen järjestäjätahot on myös muutoksen edessä ja palvelun tuottajien keskuudessa on liikettä. Meillä on tulossa uusia kumppaneita kuvaan. Meidän täytyy valmistautua yhteistyöhön ja neuvotteluihin maakunnan liikelaitoksen kanssa ja tämän uuden organisaation kanssa, joka on vasta muodostumassa. Ja samalla valvonnan, seurannan ja arvioinnin järjestäminen on tärkeässä roolissa tässä uudessa toimintaympäristössä. Ja lapsen yksilöllisiin tarpeisiin vastaava laadukas perhehoito on varmistettava jokaiselle lapselle yksilöllisesti ja myös yleisesti. Minkä verran meillä sitten on lapsia perhehoidossa? Tästä näkyy kaikki kodin ulkopuolelle sijoitettuna olleet lapset ja nuoret vuodesta 1992-2015. Ja siitä nähdään, että vuonna 2015 niin noin 40 oli perhehoidossa sijaisperheessä. Ja jos mä tästä luen, niin se näyttää siltä, että suurin piirtein 12% olisi ollut ammatillisessa perhekodissa. Ehkä se onkin 13. Mulla ei ole sitä ihan tarkkaa lukua, mutta tältä tämä näyttää ja tältä tämä muutos myös näyttää. Ja sitten siinä on laitoshoito, se kolmas lilan värinen siinä ja sitten on muut tuolla ylhäällä vihreällä. Ja tässä vielä maakunnittain, mutta tässä tilastossa on mukana huostassa olleet lapset sijoitusmuodon mukaan joulukuun viimeinen päivä 2015. Ja sieltä löytyy Päijät-Häme siitä oikealta puolelta, onko se viides. Viides kohta ja siinä näkyy, että perhehoidossa, sijaisperheessä ihan vähän alle puolet ja sitten tosiaan ammatillisessa perhehoidossa
15–18%, jotain siltä väliltä. Niin näin se sijoittuu valtakunnallisesti. Ja tosiaan, kuten teille varmaan on hyvin tuttua, niin perhehoito muodostuu tosiaan toimeksiantosuhteisesta perhehoidosta ja sitten ammatillisista perhekodeista. Ja kun perheiden ja lasten tarpeet on erilaisia, niin on myös perhehoito. Eli perhehoito on hyvin moninaista, on monta muotoa ja ulottuvuutta, joita myös tässä raportissa käsitellään. Tässä muutamia. Eli ajallisuus, sijoituksen kesto vaihtelee, väliaikaisuus, sitten toisaalta tuttuus, vierasperhe tai läheisperhe, ammatillisuus, perhehoidon erikoistumisaste, perhehoitajan koulutus ja sopivuus vaihtelee, perhehoitajan työssäkäynti kodin ulkopuolella ja sitten ihan perhehoidon koko ja sijoitettujen määrä sekä asumisjärjestelyt. Eli tähän perhehoidon käsitteeseen mahtuu hyvin monia eri muotoja, joista nämä ovat muutamia esimerkkejä, millä tavalla ne eroaa toisistaan. Sijaishuollon kehittämisessä LAPEssa niin lapsikeskeisyys ja lasten oikeudet on ohjaavia periaatteita. Ja riippumatta sijaishuollon muodosta, lapsen tai nuoren hyvinvointi tulisi myös olla keskiössä. Ja lapsen hyvinvoinnin kannalta niin on olemassa kolme tärkeää ulottuvuutta. Turvallisuus, toimijuus ja minäkuva. Eli sekä se, että ollaan turvassa ja että koetaan turvallisuutta, osallisuutta ja toimijuuden vahvistamista arjessa, siinä omassa asiassa ja myös laajemmin yhteiskunnassa. Ja sitten toisaalta minäkuvan, positiivinen minäkuva ja käsitys itsestä on hyvin, hyvin tärkeä lapsen hyvinvoinnin kannalta. Ja näitä periaatteita tietysti pitäisi pitää ohjenuorana myös perhehoidon kehittämisessä. Miten sitten varmistetaan nämä asiat jokaiselle lapselle? Tähän on kerätty tutkimusten perusteella perhehoidon vaikuttavia elementtejä. Eli tutkimusten mukaan niin turvallinen, kannustava ja salliva ilmapiiri on tärkeää. Oleellista on varjella toimintatapoja, joissa lasten kuulluksi tuleminen varmistuu ja lapsi saa riittävästi henkilökohtaista hoitoa, aikaa ja aikuisten huomiota. Lapsella tulee olla mahdollisuus ylläpitää suhteita vanhempiin, sukulaisiin ja muihin läheisiin ihmisiin myös perhekodin ulkopuolella. Ja ei tule myöskään unohtaa perhekodissa asuvia toisia lapsia, muita sijoitettuja ja myös perhehoitajien omia lapsia ja suhteita näihin. Ja lisäksi vaikuttavaksi elementiksi on tutkimuksissa kuvattu sosiaalityöntekijän tuki, yhteys ja läsnäolon välittyminen. Siten lastensuojelun perhehoidon kehittämisen teemat kietoutuu perheeseen, perheen omaisuuteen, tunnesuhteisiin ja kodin ilmapiiriin. Mikä on sitten se perhehoidon malli, johon pyritään ja jota on mallinnettu? Eli se on tosiaan dialoginen, kaikki perhehoidon osapuolet huomioiva yhteisen työskentelyn malli. Lasten ja perheiden yksilöllisiin ja muuttuviin tarpeisiin vastaava toimintakokonaisuus, jossa muun muassa vahvistetaan sosiaalityön tukirakenteita. Lapsella tulee olla oma vastuusosiaalityöntekijä ja perhehoitajalla oma työntekijä. Tuki kaikille osapuolille on yksilöllistä ja sen suunnittelu ja toteutus tehdään yhdessä lasten, nuorten ja perheiden kanssa. Perhehoidon tiimi on moniammatillinen ja toimijainen, mikä varmistaa tuen. Ja lapsen ja perheiden tarpeita ja muutoksia niissä seurataan ja arvioidaan jatkuvasti.
vuorovaikutusta ja sen laatua lisätään perhehoidon osapuolten välillä. Sähköisen tiedonvälityksen hyödyntäminen, vuorovaikutuksen laatuun panostaminen ovat tärkeitä elementtejä. Tämän mallin tavoitteita on taata tavallista perhe-elämää tukevien toimintakäytäntöjen ja riittävän tuen kautta perhehoitoon sijoitetuille lapsille parasta mahdollista ja laadukasta perhehoitoa ja edistää lapsen turvallisuuden, jatkuvuuden ja osallisuuden kokemuksia ja myös taata lapselle tasavertainen perheenjäsenyys perhehoidon muodosta riippumatta. Ja tässä raportissa on koottu tämän mallin käyttöönottoon ja toteuttamisen tueksi hyviä käytäntöjä. Nämä käsittää tosiaan perhehoidon kaikkia eri osapuolia ja sijoituksen eri vaiheita. Tässä tämä malli on kuvattu visuaalisesti. Eli lasten ja perheiden tarpeisiin vastaavan laadukkaan perhehoidon mallin tavoitteet ja periaatteet on siinä punaisella, eli turvallisuuden, jatkuvuuden ja osallisuuden kokemukset. Sitten nämä siniset nuolet kuvaa toimintaa ohjaavia periaatteita myös, eli vuorovaikutusta, luottamusta ja yhdessä tekemistä. Ja näiden tulisi toteutua kaikissa vaiheissa ja kaikilla tasoilla. Ja lapselle merkitykselliset suhteet on tuossa mallin keskiössä keltaisella, eli siinä on lapsi, perhe, koti, läheiset ja kaverit, sukulaiset, syntymäperhe. Ja sitten tukirakenteet on siinä ympärillä, eli lapsen ja perheen ympärille nämä muodostuu pääasiassa palvelujärjestelmästä, viranomaisista ja ammattilaisten verkostoista, ja sitten siinä on myös vertaistuki. Ja näiden kautta niin tämä julkinen valta vastaa tehtävästään, huolehtii siitä, että tukea on saatavilla ja että se toteutuu myös seurannassa ja arvioinnissa. Tämä malli kytkeytyy vahvasti tähän sijaishuollon tulon prosessiin, johon joko sijoitus, perhe- tai laitoshoitoon tehdään huolelliseen arviointiin perustuen. Eli täältä lapsi tulee sijaisperheeseen tai ammatilliseen perhekotiin, ja sitten toisaalta tuo nuoli toi kuvastaa sitä, että lapsi myös lähtee sieltä, joko palaa biologiseen perheeseensä tai siirtyy jälkihuoltoon. Ja tämä on kokonaisprosessi, joka tulisi ottaa haltuun uudessa toimintaympäristössä ja kaikki osapuolet huomioiden ja nämä järjestään. Miten tämä laatu sitten voidaan varmistaa? Eli ennen perhehoitoon pääsyä, niin lapsen sijoitustarve on huolellisesti selvitetty ja arvioitu. Sijaishuoltopaikka valitaan huolella, yksilöllisesti ja tilannekohtaisesti. Perhehoitajat saa valmennusta ja tukea tehtäväänsä ennen sitä sijoitusta sen aikana. Kerätään perhehoitajien pankki, jossa meillä on tietoa käytössä olevista perhehoitajista ja ammatillisista perhekodeista, jotta valinta voidaan tehdä näistä. Työskentely on suunnitelmallista. Mietitään sitä, että millaisella tuella tämä valittu perhe vastaa parhaiten lapsen yksilöllisiin tarpeisiin. Laadukkaassa perhehoidon järjestämisessä niin sosiaalityön tuki on tärkeä. Eli lapsella on oma sosiaalityöntekijä, perhehoitajalla on oma vastuutyöntekijä. Ja kuten jo aikaisemmin sanoin, niin kaikkia perhehoidon osapuolia tuetaan. Perhehoitajat saa valmennusta, työnohjausta, koulutusta. Sijaissisaruksia osallistetaan, heitäkin tuetaan. Ja syntymävanhemman oma tuki on erittäin tärkeä.
tehdään tiiviisti yhteistyötä muun muassa varhaiskasvatuksen ja koulun kanssa ja muiden erityispalveluiden kanssa, esimerkiksi lasten ja nuorisopsykiatrian kanssa. Varmistetaan se, että lapset ja nuoret osallistetaan, vahvistetaan kuulemisen ja osallisuuden tapoja ja kanavia. Ja sosiaalityön tukena on toimiva moniammatillinen tiimi sekä johtaminen. Eli työntekijät, tiimi ja johto vastaa siitä, että nämä kaikki osapuolet saa tarvitsemaansa perus- ja erityistason palveluja. Tämän mallin mukainen tuki on ketterää ja joustavaa ja lapsen ja nuoren sekä perheiden kokemaan tarpeeseen perustuvaa. Näitä palveluita kehitetään näitä muuttuvia tarpeita vastaaviksi ja samalla seurataan hoidon ja tuen tarpeen, hoidon ja tuen toteutumista. Myös ennakollinen valvonta ja toiminnan laadun varmistaminen koko prosessissa on tärkeitä. Sitä voidaan tehdä riittävän yhteydenpidon, toimivien yhteydenpitokanavien ja yhteistyön toimivuuden kautta. Eli luottamusta ja monialaista yhteistyötä tarvitaan. Sijoituksen jälkeen niin se prosessi tulee olla hyvin suunniteltu. Siirtymävaihe ja jälkihuolto toteutetaan osana tätä prosessia, eli se nuoli ulos sieltä mallista. Eli tosiaan tuossa oli vielä kokonaisuudessaan se malli, jossa lapsi tulee perhehoitoon ja sitten jossain kohtaa lähtee pois. Eli nyt tosiaan uudessa toimintaympäristössä olisi tärkeää, että maakunnat ottaa vakavasti tämän julkisen huoltajan vastuunsa ja hyödyntää tätä mallia ja työryhmän raporttia järjestäessään tätä uutta lapsi- ja perhelähtöistä perhehoidon toiminnallista kokonaisuutta. Ja ehdotuksena on, että kaikkien perhehoidon osapuolten kanssa työskentelyn tuen ja yhteistyön periaatteet kirjataan maakunnallisiin perhehoidon toimintaohjeisiin. Tämä toimintaohje on hallinnollinen ohje. Ja tässä olisi hyvä tämän LAPE-muutosohjelman aikana hakea valtakunnallisesti yhdenmukaisia ohjeita. Tämän mallin toteuttaminen edellyttää, että tämä lastensuojelun toimintakokonaisuuden järjestäminen asettuu maakunnan tehtäväksi tässä sote-uudistuksessa. Perhehoitajien rekrytointi, ennakkovalmennuksen järjestäminen sekä koulutuksen ja muun tuen organisoiminen edellyttää riittävien määrärahojen varmistamisen tähän. Tämä myös mahdollistaa esimerkiksi laajempaa perhehoitajien pankkia, kun tämä tulee maakuntien vastuulle. Lasten sijoituspäätösten tekeminen ja oikean paikan valitseminen lapselle edellyttää osaamista. Osaaminen tulee varmistaa. Eli tämä vaatii riittävän asiantuntemuksen hankkimista, moniammatillisen tiimin ja toiminnan johtamista sekä resurssien ja ajan varaamista myös asiakastyötä varten. Perhehoitoyksiköiden hyväksyminen ja ammatillisten yksiköiden lupaprosessit, toiminnan yleinen ohjaus, tuki, seuranta ja valvonta edellyttää myös johdonmukaista johtamista. Järjestöjen osaamista tulisi hyödyntää ja kumppanuuksia rakentaa. Ja sen lisäksi maakuntaorganisaation tulisi huomioida perhehoidon lisäksi myös laitoshoidon järjestäminen ja näiden kahden muodostaman kokonaisuuden johtaminen. Malli luo hyvin toteutettuna paljon mahdollisuuksia edellä mainittujen turvaamiseen, esimerkiksi osaamisen vahvistamiseen ja laajempaan perhehoitajien paikkapankkiin. Se myös mahdollistaa yhdenmukaisempia käytäntöjä ja tasavertaisuutta alueesta riippumatta. Toisaalta se luo myös haasteita, joita on tähän nostettu. Eli kuten aikaisemmin
mainitsin, niin tuottajien yhteistoiminta ja kumppanuus perhehoidon kehittämisessä kohtaa haasteita kilpailun ja markkinoistumisen kulttuurissa. Sijaishuollon markkinoilla on mahdollista osaoptimointiin, mikä vaikeuttaa tätä integraation tavoitetta, joka olisi ensisijaisen tärkeä. Ja etenkin perhehoidossa niin voimakas säätelyn purkaminen on riski. Ja on erityisen tärkeää luoda vahvat tukirakenteet lainsäädännön ja valtakunnallisen ohjauksen avulla maakunnallisen toiminnan tueksi. Sijaishuollon ohjaus ja valvonta tulisi järjestää lapsen oikeuksiin perustuen ja lapsi keskeisesti. Perhehoidon erityisyys sijaishuollon muotona tarkoittaa myös sen erityistä haavoittuvuutta tässä toimintaympäristön muutoksessa. Maakunnan perhehoidon ja ylipäänsä sijaishuollon hankintaosaaminen vaatii paljon vahvistamista. Mutta samalla perhehoidon erityisyyden ymmärrystä ja sisällöllistä osaamista kaivataan. Tällä hankintaosaamisella voidaan varmistaa turvallisen ja laadukkaan perhehoidon järjestyminen. Ja viime kädessä hankinnassakin on kyse lapsen oikeuksien toteuttamisesta. Sitten nostin tähän vielä toisen mallinnuksen, joka liittyy hyvin vahvasti tähän myös perhehoidon mallinnukseen, eli sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan malli, jossa on mallinnettu tätä uudessa toimintaympäristössä. Ja sen haluaisin vielä lyhyesti tuoda tähän. Eli siinä periaatteena on lapsikeskeisyys ja lapsen oikeuksien viitekehys. Siinä ehdotetaan keinoja sijoitettujen lasten ja nuorten oikeusturvan toteutumisen varmistamiseksi ja heidän omia oikeuksiaan koskevan tietoisuuden vahvistamista. Siinä selkiytetään ja yhdenmukaistetaan nykyisiä toimintatapoja sekä eri ohjaus- ja valvontatoimijoiden rooleja ja vastuunjakoa. Hyvinvointitiedon kartoittamista ehdotetaan vuorovaikutteisesti ja lapsiystävällisesti sosiaalityöntekijä ja lapsen vuorovaikutuksessa sekä systemaattisesti lasten näkemysten ja kokemusten selvittämisen käytäntöjä. Ehdotetaan myös puolueetonta yhteydenottotahoa sijoitetulle lapsille. Tämä on varmaan semmoinen, josta saatte kuulla hiukan enemmän tänään, eli Susanna Hoikkala omassa puheenvuorossaan varmasti puhuu jonkin verran myös tästä. Hän on itse ollut mukana kirjoittamassa tätä työpajaprosessin raporttia. Ja haluaisin lopettaa vielä nostamalla esille lasten oikeudet tähän viimeiseksi. Eli sijaishuollossa elävien lasten oikeuksia. Tässä YK:n sijaishuollon päätöslauselmassa kiinnitetään erityistä huomiota sijaishuollossa elävän lapsen edun toteutumiseen ja lapsen osallisuuteen häntä koskevassa päätöksenteossa. Lapsen etu on ratkaistava tapauskohtaisesti, lapsen kanssa on keskusteltava ja lapselle on taattava pääsy kaikkeen hänen tarvitsemaansa tietoon. Lapsen kanssa on kerättävä häntä itseään ja hänen historiansa koskevaa tietoa, valokuvia, muistoja ja muistoesineitä, joiden tulee olla hänen saatavillaan hänen elämänsä kaikissa vaiheissa. Sijaishuollon muodosta on päätettävä tapauskohtaisesti ja käytettävissä olevista sijaishuollon muodoista on valittava kyseisen lapsen kehitystä parhaiten tukeva. Tällaiset päätökset tekee, aina kun se on mahdollista, moniammatillinen tiimi suunnitellusti huolellisen arvioinnin pohjalta. Kaiken sijaishuollon päätöksenteon on tuettava lapsen sijaisarussuhteiden ja muiden läheisten ihmissuhteiden säilymistä, pysyvyyden muodostumista lapsen elämään sekä edistettävä lapsen ja häntä hoitavien aikuisten välisten kiintymyssuhteiden muodostumista ja jatkuvuutta. Jokaisen lapsen ja nuoren tulee voida elää häntä tukevassa ja suojaavassa ympäristössä, jossa hänestä välitetään ja joka tukee hänen kehittymistään täyteen potentiaaliinsa.
Eli tehdään yhdessä töitä sen eteen, että kaikki nämä toteutuu parhaalla mahdollisella tavalla jokaisen sijoitetun lapsen kohdalla. Tässä oli vielä tämä sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan malli ja sitten tutkimuskatsaus, joka on tehty myös osana tätä LAPE-hanketta ennen sitä syksyn työpajaprosessia, eli niitäkin voi mielellään lukea. Eli näillä sanoilla tosiaan haluan päättää, teemme lasten, nuorten ja perheiden hyvää arkea yhdessä lähellä. Antoisaa yhteiskehittämispäivää teille kaikille. Kiitos.